on mulle tyyni, että hyväksyä asiat, joita mä en voi muuttaa. Rohkeutta muuttaa asiat, jotka mä voin, ja viisautta erottaa nämä toisistaan. Vastaa. Mikko, moi. Jätä viesti. Anteeksi, tuolla myöhässä. Oli vähän hässäkkää lähteessä. Mä yritin jo soittaa. Missäs Maisa? Kuumessa. Näyttääks aidolta? Jästäs on nähnyt vaivaa. Ymmärrän. Ihanat, että tulitte. No totta kai me tultiin. Mä ois voinut päästä sua tänne yksin. Varsinkaan tällaisena päivänä. Muista hyvin vielä sen viime kerran. Muista Miro, mitä puhuttiin. Joo, kaikki hyvin, iskä. Nuoruus suojaa. Mennäänkö me sisälle? Mieluummin ei. Joo. Huhu, äiti. Me tultiin jo. Äiti! Oliks mulla jäänyt ovi auki? Ai kauheeta, hyvä, että se murhaaja ei tullut tänne sisälle. Ai, mikä murhaaja? Tultiin mun avaimilla, äiti. No onneksi mulla on vaatteet päällä. Miksi sä olisit mun mielu alasti? No jos mulla olisi ollut täällä joku kaveri. Hyvää syntymäpäivää, äiti. Kiitos. No niin, kiitos. Ai kauheeta, poika, sullahan on nilkat ihan paljon, sä oot keuhkotaudin. No, me tultiin autolla. Sitä paitsi nuo kengät näyttää niin liukkaalta, että kallo halkeaa. Nyt vähän juhlamieltä, äiti. Missäs Maisa on? Ettekä ette nyt vaan sittenkin ole eronnut. Mukasit sä taas jotakin? Ootteko te äitin kanssa eroamassa? Ei olla eroamassa. Ei. Maisa on se on kipeänä. Se on kipeänä. Mulla on siitä kuvia täällä, jos haluat nähdä. Mikä ihmeen takia sä oot ottanut kuvia kipeästä vaimosta? No ajattelin, että jos sä haluat nähdä sen, että... Siis luuleeko, että mä tarvitsen jotain todistusaineista? En, mutta... Siis... Niin itse asiassa Maisa sanoi, että sä voisit soittaa sille. Oi herranjestas! Ehkä parempi, että... Et... Kai mä nyt puhetta usko, Maisa parka. Onks mitään jälkkäriä? Jotain löytyy, mutta ensin pitää syödä terveellisesti. Ettei me suonet tukko. Muuten kuolet sepelvaltimotautiin 60-vuotiaana niin kuin Jarno-uppis. Mikä on sepelvaltimotauti? No se on kuule semmonen... Siitä ei varmaan tänään tarvitse huolehtia. Hei, otetaanpas Jarno-ukki mukaan juhlapöytään muistutukseksi. Voi jumalauta. No älä hermostu. Mitä ihmeellistä tässä nyt on? Kaikkiaan me kuollaan. Ja näin isänne on mukana juhlapöydässä. Onko täällä tapahtunut mitään mukavaa? Naapurin reiska kuoli. Tämmönen kuiva kakun kokoinen kasvain vatsassa. Ei toi ole mukavaa. No ei olekaan. Kun se oli ainoa, joka autteli mua täällä kaikissa pikkuhommissa. No kyllähän mä nyt sua auttelisin ihan vaikka missä kuulla, kun joskus vaan soittasit. No enhän mä viitti insinööri. Alkaa nyt vaivaamaan jollain omaa kotitalon kunnostushommilla. Joo.
Okei, okei. Taidaan lähteä tästä röökille. Lähetkö Suski mukaan? Joo. Ette häntä polta? Ei niin. Ainoastaan kuin ihan pakko. On näitä onneksi vielä. Satana, miksi tää onkin aina näin vaikeeta? Niin. Melkein tulee isä ikävä. No vaikka ei sitä mitään hyötyä ikinä ollut. En tiedä, kai toi sai pahimmat kohtauksensa purettua siihen. On se hyvä, että saadaan olla vähän kahdestaan. Kato, noitten kahden kanssa ei viitti jutella yhtään mistään, kun ne on niin äksyjä. Miten mä teenkin noi hermoheikot lapset? Joo. Koko ajan pitää pelätä, että mitä niille tapahtuu, kun ne osaa yhtään huolehtia itsestä. Ai. Sulle nyt tiedoksi, kun noi kaksi ei ota vastaan. Et jos ja kun mä kuolen, niin polttohautaus. Mieluiten pahvilaatikossa. Se ei taida olla vielä laillista, mutta mun puolesta voitte kyllä hoitaa sen polttamisen ihan omin päinkin tuossa pihassa. Niin, tuossa missä lehtiä poltetaan. Ja jos ei, niin sitten joku halpa uurna, puulaatikko, ei mitään tommosia. Ja mitä hautajaisia ette järjestä. Joo. Mm. Hyvä. Koska mä halusin sanoa tän nyt jollekin, joka suostuu vielä kuuntelemaan ilman kohtauksia. Joo. Mm. Onneksi me voidaan tehdä susta noita kahta vahvempi. Okei, mä käyn vessassa. No, käy vaan. Mikä sulla on saldo? 47. 66. Mä etsä voittaa. Ja sit Maisalla ja Mirolla on tietysti omansa. Ensi viikolla alkaa pakkaset. Onko sulla talvirenkaat? Onko eturauhanen tutkittu? Ei ota mulla kanssa. Mammografia on meidän lääkärissä vain 200. Varaanko sulle ajan? No, tässä on varmaan jo pari lasia alla. Muista rakstaa perhettäsi millään muulla ei väliä. Ja nää on siis kaikki on isolla. Onko toi tullut 6. päivä? Joo. Mun samalta illalta. Olit niin suloinen pienenä. Hyvää ytä. Miten sulla muuten menee? Ootsä pysynyt kuivilla? Kohti vuosi. Tosi hyvä. Tää on mennyt ihan hyvin tällä kertaa. Mulla on niin hyvät tukijoukot. Kaikki noi TikTokit ja Instagramit, niin ne on ihan samaa paskaa. Ne on kiinalaisten tai venäläisten tai lappalaisten vakoiluohjelmia. Joo. Mm. Poista nyt toikin tosta. Ja tää 112-appi, tää on tosi tärkeä. Niin no anna mennä vaan. Kuule, sun pitäis pikkusen enemmän lukea lehtiä, että tajuaisit, mitä maailmalla tapahtuu. Sun pitää olla valmistautunut sun tulevaisuuteen. Kato, silloin eletään jo hyvin karuissa, suorastaan helvetillisissä olossa. Kassulla on varasto. Suolaa, vettä, purkkiruokaa, vessapaperia. Mistäs täällä jutellaan? Tulevaisuuden suunnitelmista vaan. Miro, kaikki hyvin? Näytät vähän kalpeilta. Joo. No, mistä sitten puhuttais? Kuulitteko te uutisista sitä orpokodin tulipalosta? No ei ehkä nyt siitä. Kauhea määrä kuolleita vauvojakin. Eikä! Mä tykkään vauvoista. No etteikö se ole kuullut uutisia? Ihmiset on hyppinyt sieltä ikkunoista. Mut ne on mieluummin kato hyppinyt varmaan kuolemaan, kun palannut elävältä. Mieti itse, kumman valitsisit? Sä sai mut! Mummi sai mut! Nonni, rauhoitu taas nyt kaikki. Mä kaadan meille aikuisille pikkutempsyt.
Ottaaks Miro jotain? Kaakauta vaikka. Äiti. Niin mitä? Mä en juo. Mitä? Mä en voi juoda alkoholia. No kai mä nyt sen tiedä. Sulle tulee kaakauta kanssa. Mä ajattelin, että sä haluat sen konjakkilasista, ettei tuu niin erilainen olo. Just. Niin kuin mä nyt tommosen asian unohtasin. Niin monta kertaa joutun selittämään. Siis mitä selittelemään? Arvaa, onko noloa, kun joutuu jokaiselle kertomaan, että oma tytär siellä A-kerrossa pyörii muiden juoppojen kanssa. Mitä? Miron täytyy tästä lähtien katsoa hyvin tarkkaan, mitä juo. Tai muuten kohta sekin makaa sammuneena pusikossa. Mikä? Missä pusikossa? Ei missään pusikossa! Kerran tapahtunut, saatana! Suski. Suski, älä juo. Älä tee sitä. Kato nyt, äiti! Oot sä nyt tyytyväinen? Siinä kuulee meni 364 päivää kurkusta alas. Kato nyt, kaikki on taas ihan paniikissa! Mä käyn intensiivisessä psykoterapiassa ja hahmoterapiassa ja ryhmäterapiassa, kun mä pelkään kuolevani koko ajan! Mä en tehnyt lapsiakaan sen takia, että mä pelkäsin, että joku kuitenkin niistä kuolee! Mikko, mikä sulle tuli? Lokkusrokko kutia niin saatanasti. No niin, mä sanoin, että sais hermostua. Kato nyt, äiti! Mitä sä oikein sait aikaan? Kuoletko sä? Kuoleeko iskenyt? Itse. Oi, anteeksi. Anteeksi. Isä! Anteeksi. Isä! Isä! Miro, onks? No eihän ne oo ees Jarnon tuhkat. Mä kaadoin ne jo 5 vuotta sitten imuroidessa. No tuot saunan pesältä. Aaaaah!